Niko Kapanen, aika vaiherikas ottelu takana ja siitä jatkoaika voitto. Minkälainen on kapteeni yhteenveto tuosta illan pelistä? No hyvä, että voitettiin, mutta eihän se missään tapauksessa hyvä peli kautta ehjä peli ollut meiltä. Että ei siinä mielessä voi olla tyytyväinen. Että ehjempään pakettiin kyllä pitäisi pystyä. Ja jos tietenkin pelattaisiin ehjemmin ja niin kuin NS meidän kuuluisi, niin kyllä me mun mielestä voitettaisiin nämä pelit sitten ihan varsinaisella ajallakin. Niin 11 maalia yhteen peliin yhteensä, niin se on aika paljon. Mistä sä näet, että tänään noita maaleja tuli noin paljon? No ainakin meidän puolta siitä, että ei ollut tarpeeksi tiiviitä. Että aika lapsuksia pääsi tapahtumaan, mutta niistä on yritettävä ottaa oppi. Jos katsotaan sieltä positiivisuuden puolelta, niin 2+1 tehot sulle tänään henkilökohtaisesti, niin mites oma peli tänään kulki? No sehän on totta kai posia, että tuli tehoa ja pystyi auttamaan joukkuetta, mutta eihän siinä nyt sitten muuten voi ehkä nyt niin tyytyväinen olla peliin, niin kuin ei koko ryhmä voi olla, mutta tietenkin hyvä, että voitettiin nyt edes sitten jatkoajalla pari pistettä ja eiköhän tää sitten ruodita huomenna läpi ja siirrytään eteenpäin. Niin, minkälaisia juttuja sä näet, että tällaisesta monimaalisesta pelistä voi ottaa opiksi? No se tiiviys on mun mielestä, mutta kyllä me sitten kuullaan huomenna. Jes, ei muuta kuin kohti torstaita, kiitos. Joo, kiitos paljon.